Morjesta vaan! Tänään mulla olisi tarjolla teille jotain todella spessua, nimittäin tuossa pari viikkoa sitten mä pääsin kokeilemaan jotain tajunnan räjäyttävää. Moni teistä on varmaan kuullut termin virtuaalitodellisuus, mutta ootteko kuullut sellaista termiä kuin lisätty todellisuus? Se kuulostaa aika skifiltä ja sitä se totisesti onkin, nimittäin verkkokauppa.com tarjosi mulle mahdollisuuden päästä kokeilemaan Microsoft HoloLenssiä. Tämä ei ole siis mikään maksettu mainos, vaan mulle tarjottiin mahis päästä kokeilemaan tuota laitetta ja tekemään sitä videoa ihan ensimmäisten joukossa Suomessa. Tuo matsku, mitä me saatiin niistä laseista tallennettua, ei ole ihan parhaimmalla resoluutiolla, eikä se vastaa sitä, mitä mä niistä laseista oikeasti näin, mutta te saatte kyllä sitä ideasta kiinni. No niin, katsotaan mitä täältä löytyy. Täällähän on vaikka mitä. Täällä on joku tyyppi. Tää on niin friikin tuntusta oikeesti. Vitsi. Ei hyvänen aika. Tää toimii ihan hullun hyvin. No siellähän se on. Siellä lukee vinkare. Mä en pysty oikeesti käsittämään tätä, miten niinkun paikallaan ja niinkun hyvin nää niinku pysyy tälleen paikallaan täällä. Ja se, että mulla on oikeesti tää koko niinkun laite tässä mun päässä, eikä tästä lähde mitään muita johtoja ja muita, niin tää on niinku, tää on aivan hullua. Avaruusaluksia sekä maapallo. Siis tää liiketoistokin on siis ihan älyttömän hyvä, koska siis tää on tosi niinku luonnollinen. Näyttää niin jotenkin aidolta. Mitä ihmettä. Jännä, kun tää niinku, se niinku tajuu ton lattian myöskin. Ja tää on ihan mielettömän hieno, kun näitä voi tällaisia siirrellä vaan. Katsotaan, mitä täältä löytyy. Täältä löytyy näköjään joku. Laitetaan sitä apina tänne. Noin. Klikataan tosta. Sitten pystyy tolleen. No nyt se on iso. Done. Siis tää on nyt tämmönen apina, joka syö pizzaa. Ai että, kyllä näyttää hyvältä. Missä on meitsin pizza? Ihan crazy oikeesti. Ei paljon näy mitään, kun katsoo tästä läpi. Siis tässä mun edessä on pienen pieni kissa. Siis tää on ihan mielettömän hullua, että tää niinku jää tähän ilmaankin oikeesti tälleen. Ja tätä pystyy säätämään. Mulla on nyt tämmönen klikkeri kädessä, mikä helpottaa tätä touhua. On melkein helpompi ottaa tää käteen ja vetää. Sitten pistetään tonne kauemmas vielä. Tää toimii niinku just silleen, kun sä tän pitää. Aa, kato. Täältä löytyi hienosti piilotettu mainos myöskin. Mä voin mennä tähän lähelle ja siinä se vaan on. Okei, seuraavaksi testataan tämmöstä peliä. Tää on vissiin älyttömän siisti. Okei, nyt mun pitää skannata tää huone. Ja vähän kävellä ympäri tätä huonetta. Ready to start. Jaha! Tänne tuli joku reikä tänne seinään. Mä pystyn niinku kattomaan tonne sisään. Täällä on tämmönen joku robotti. Okei, nyt pitää mennä lähemmäs. Mitä tää tekee? Aha! Joo! Siis mitä? Tänne tulee tämmösiä robotteja seinistä läpi. Tää on ihan hullua. Nyt mä ammun näitä tällä klikkerillä. Tähän tulee lisää reikiä tähän seinään. Mä pystyn vaan tuhoon tätä seinää ja tsekkailemaan, mitä tuolta löytyy tuolta seinän sisältä. Mä oon niin fiiliksissä oikeesti. Okei, nyt tuli joku tämmönen ihan superhullu. Siis mä oon aivan sanaton. Tää on niin jotenkin, tää on niin hullu, että mä en niinku pysty käsittämään tätä. Sieltä tulee taas jotain skorpioneja. Ui, nyt piti mennä niinku maahan oikein, ettei osu. Joo, mun pitää niinku... Oh, nyt pitää väistää tuolla.
Ne on tuolla niinku seinän sisässä. Aha! Mun pitää niinku etsiä se tuolta, ampua tätä seinää. Rikki, että mä löydän. X-ray! Aha, nyt mä näen taas, että jos niitä on tulossa. Ja tää hidastuu näköjään myöskin vähän. Mä voitin ne. Siis noi roboskorpionit ei mahda mulle mitään. Siis mä pystyn oikeesti tsekkailemaan tänne niinku seinän sisään. Tää on niin hullu tunne. No niin, nyt on seuraava peli testissä. A memory investigator. Okei, mä oon memory investigator. Okei. Do you see the small glimmers of light? Those are memory fragments. Mä näen. Okei, mitä mun pitää tehdä? There, that rat. You can see it, can't you? Joo. Excellent. Now. Siis toi menee tuolla pöydän alla ja kaikkea. Nyt tänne alkoi tulemaan kaikkea. Ihan mi... Siis tää koko huone rakentuu mun silmien edessä. Tänne tuli näitä memory fragmentteja. Tässä on nyt joku tämmönen rikkinäinen peili taikka taulu taikka joku. Katossa on reikä. Täältä näkee läpi. Sieltä sataa vähän vettä. Joo, okei, mä katson tonne päin. Aa, tuolla on joku poika ja rottia. Ui, nyt on joku paha jäbä. Älä nyt niitä rottia vaan. Voi ei. Ai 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 ai. Siis... Okei, mun pitää kävellä tänne. Täällä näkyy tämmösiä paikkoja. Please log into the call. Okei, login. Okei, tuohon ilmestyy joku nainen. Everyone's here? Good. Aha. I'm Jane Kirkland, director of the Neural Investigation Unit. This is Sarah Barnes, our biotech and forensic analyst. Nice to meet you. Ruth Halliday, our chief... Okei, nyt mä pystyn tutkimaan vähän paremmin tämän pikkupojan muistoa. Tuolta pystyy näköjään... Mä otin jonkun tiilen... Okei, tätä pystyy niinku tutkimaan. Jaha. Whenever you look at an interesting detail on an object, I'll highlight and label it. Okei, mä oon siis tämmönen niinku rikosten selvittäjä. Taikka memory investigator ja mun pitää tutkia näitä kaiken näköisiä johtolankoja. Täältä pystyy täältä maailmasta. Siis täällä ovella on tämmönen niinku ikkuna, jonka läpi voi oikeesti tsekkailla maisemia. Ja siis tää niinku, tää syvyys toimii tässä just niinku sen pitää. Tuo laite oli siis vielä kehittäjäversio, eikä se vastaa sitä lopullista tuotetta, eikä sitä ole vielä edes saatavillakaan. Älyttömän siisti fiilis, kun sä olit itse fyysisesti siinä pelissä. Sä omilla käsillä ohjailit sitä peliä ja pelasit sitä. Ja se oli ihan uskomattoman siistiä, miten hyvin se pystyy analysoimaan sen huoneen, miten hyvin ne kaikki pysy paikallaan. Tuosta matkusta ei ihan saa sitä oikeaa kuvaa, miltä se todellisuudessa vaikutti. Mä en edes oikeasti uskalla kuvitella, miten tuokin teknologia tuosta kehittyy, koska siis sä voit laittaa tommosen holografisen tietokoneen sun päähän ja se on oikeasti tehokkaampi kuin moni normaali läppäri. Mä en oikeesti pysty kuvittelemaan, miten paljon tommonenkin teknologia vaatii jotain laskentatehoa ja kaikkea. Se resoluutio ja grafiikat tuossa nyt ei ollut vielä ihan mitään parhainta luokkaa, mutta ylipäätään se fiilis, kun sä pystyit itse lisäämään sinne sun omaan todellisuuteen asioita, jotka ei oikeesti siellä ole, niin se tuntui ihan hullulta. Mä oon ihan älyttömän suuri teknologiafriikki ja musta on todella siisti kuvitella, miten tuommoinenkin teknologia tuosta vielä kehittyy. Ajatellaan vaikka 10 vuoden päästä, niin tuommoinen teknologia on varmaan siis oikeasti sun silmälaseissa tai jossain. Siitä tulee kyllä erittäin siistiä. Olisi mielenkiintoista kuulla teidän kommentteja tuosta laitteesta. Nimittäin tuota on pystynyt testaamaan verkkokaupan kameramessuilla sekä DigiExpossa. Kertokaa ihmeessä, jos te kokeilitte tuota laitetta. Kiitos, että katsoitte videon. Me nähdään taas ensi videoiden merkeissä ja se on moro!